Mikko on taistellut lastensa oikeudesta turvalliseen kasvuympäristöön jo yli 7 vuotta. Tässä näkyvät pelkästään eron jälkeisen vuoden aikana tehdyt yhteydenotot lastensuojeluun. Ilmoituksia ovat tehneet perheen ja lääkäreiden lisäksi ulkopuoliset yksityishenkilöt, ja heidänkin huolenaiheensa ovat vakavia. No siellä on esimerkiksi sellaisia, että on koskettelua vieraiden miehen, niin aikuisten miesten taholta. Tai sitten, että lapsi huutaa öisin useita kertoja viikossa, että kirkuu. Niin kuin, että lopettakaa tämmöisiä huutoja. Äiti, älä lopettakaa. Mikon lapset ovat kertoneet kokemuksistaan ja peloistaan myös viranomaisille. Nyt ala-asteikäisten lasten puheissa on vuosien varrella noussut esille äidin miesystävien lisäksi samassa kodissa asuva sisaruspuoli. No, hän on voinut tappaa itsensä ja sisaruksensa useamman kerran. Sisar on sanonut samat tapaisia asioita, että sattuu pimppiä, kun kosketaan syvältä. Ja näitä on niin myönnetty, että niitä on tapahtunut äidinkin osalta, että hän on myöntänyt, että tämmöisiä on. Mutta ne ei ole johtanut mihinkään. Lapset ovat erosta asti asuneet äidillään. Aluksi huoltajuus oli yhteinen, näin päättivät sekä käräjä että hovioikeus. Mikkoa ei missään vaiheessa todettu huonoksi isäksi, päinvastoin. Sitä sitten neuvottiin, että hakee yksinhuoltajuus, sitten multa meni siinä oikeudessa vallan huoltajuus ja tiedonsaanti. Tiedonsaantioikeuden menettämisen myötä Mikko ei ole 3 vuoteen voinut seurata tarkasti lastensa tilannetta. On käynyt kaikki eri tahoja, mitä on neuvottu. Et siinä on ollut lautakunnan kanteluita, aluehallintovirasto, Valvira, oikeusasiamiehet. Valituksia ja kanteluita on aina seurannut pallottelu, jossa kukaan ei kanna vastuuta. Hukkuneet paperit toimitti kirjaamoon Mikon terapeutti. Hänen mukaansa isään ei ole missään vaiheessa suhtauduttu objektiivisesti, vaan sinnikäs avun hakeminen on yksioikoisesti tulkittu kiusanteoksi ja huoltajuuskiistaksi. Virallisten tahojen lisäksi Mikko on lähestynyt omatoimisesti kasvatusalan ammattilaisia. Lausunto, missä on lapsen puheita viranomaisille. Niin useimmalla on ollut se, että järkyttävää luettavaa. Ja sitten he on miettinyt, miten he voisivat auttaa. Ja sitten kun mä oon ollut yhteydessä ja uusin, niin että sä oot käynyt kaikki läpi jo melkein, mitä he olisivat ehdottanut. Mikolle ja lasten äidille ei ole koskaan tehty perusteellista vanhemmuuden arviointia. Sosiaaliasiamies on sanonut, että hänen kimpussa on hänen esimiehensä, että hän ei ole saanut ottaa kantaa tähän asiaan, että siirretään lapset täysin ulkopuolisen tahon riippumattomille, ei ole mitään ennakkokäsityksiä asiasta. Jotta lasten ja vanhempien kaikkien osapuolten oikeusturva toteutuu. Mikolle on ehdotettu kiistan viemistä EU:n ihmisoikeustuomioistuimeen. Prosessit ovat kuitenkin pitkiä ja isä katsoo lastensa tarvitsevan apua nyt. No nyt vanhemmalla pojalla on esimerkiksi hän on väkivaltainen sisaruksia kohtaan. Ja sitten aikana hän on niin itseä kohtaan myös. Hän teki itselle semmoisia, että hän löi itseänsä ja puri itseänsä. Semmoisia aika vakaviakin oireita. Ja tyttärellä on tämä kasteluongelma ja nämä tulehdukset edelleen jatkunut. 2008 hänellä tehtiin lähete perheneuvola, mikä ei ole vieläkään alkanut. 2 eri etujärjestöä on ottanut kantaa siihen, että sosiaalitoimi ei ole noudattanut lastensuojelulakia. Mutta sitten kun tulee tämmöisiä vaikeampia asioita, mitä meidänkin perheessä on ollut, niihin ei sitten riitä ammattitaitoja. Jos tehdään väärin, niin sitä jatketaan vuodesta toiseen. Et sen mä oon nähnyt. Se on tosi pieni määrä, ketä oikeasti yrittää tehdä asialle. Aina tämä selitys, että ei voi auttaa yksittäistä ihmistä.
Miksi koneisto sitten on olemassa, jollei juurikin yksittäistä ihmistä varten?